Euroopan unioni haluaa edistää kehittyvien maiden kapasiteetin vahvistusta myös ammatillisen koulutuksen osalta. Kilimandžaro-VET-hanke on Euroopan unionin komission rahoittama kansainvälinen ammatillisen koulutuksen kapasiteetin vahvistamiseen liittyvä Erasmus Plus-hanke. Hanke on osaan koordinoima ja palveluntuottajana ammattiopisto Luovi. Hankkeen osatoteuttajana ovat Oulun ammatillinen opettajakorkeakoulu ja eurooppalaisena kumppanina Kuresaare Ametikoola Virosta. Tansanialaisia ammatillisia koulutuskumppaneita ovat evankelis-luterilaisen kirkon oppilaitos ELCT, Veta Mossi ja Veta Mavella sekä vapaaehtoiskeskus TVL. Hankkeessa pureudutaan paikallisten ammatillisten opettajien kouluttamiseen Train to Trainers-menetelmällä, erityisesti yrittäjyyskasvatukseen ja erityisen tuen tarpeisiin, kansainvälistymiseen ja verkostoitumiseen. Hankkeen tuloksena pyritään parantamaan ammatillisen koulutuksen tarjoamisen valmiuksia ja siten tukea Kilimandžaron alueen sosioekonomista kehitystä. Hanke käynnistettiin Mossissa Kilimandžaron alueella Tansaniassa joulukuussa 2023. Hankkeessa toteutetaan koulutuksia vuosina 2024 ja 2025 live- ja hybriditoteutuksena. Tansanialaiset partnerit ovat tulossa sekä Viroon että Suomeen syyskuussa 2024 ja hankkeen loppuseminaari toteutetaan lokakuussa 2025 Mossissa. My name is Freddy Bildad Minja. I work with the Evangelical Lutheran Church in Tanzania High Vocational Training Center. My expectation to this project is to build capacity to the teacher on how to train and to deliver the training with the digital media or digital appliances to the teacher, to the student, even them to know on how to use the technical terms, on how to use this digital tools. When the teacher know how to use this, it will be better and easier for them to work on it, to transfer the knowledge easiest. It will cost less time and it will improve performance. Iten rooli tässä hankkeessa oli toimia laitehankinnoissa asiantuntijana. Tansanialaisille opettajille hankittiin älypuhelimia ja tietokoneita henkilökohtaiseen käyttöön, joiden avulla he voivat entistä paremmin osallistua online-opetukseen ja hankkeen muihin toimintoihin. Lisäksi paikallisille oppilaitoksille hankittiin tulostimia ja jabrakaiuttimia. Kick-off-viikko Tansaniassa oli silmiä avaava kokemus ammatillisen opettajan näkökulmasta. Paikallinen vieraanvaraisuus ja lämminhenkisyys teki lähtemättömän vaikutuksen. Olosuhteet poikkeavat olennaisesti meidän oppimisympäristöstä, mutta voisin kuvitella, että kokemuksena esimerkiksi matemaattisissa aineissa, kielten opiskelussa, erityisesti tekstiili, puu, metalli, maanrakennus, maatalousaloilla, tämä kohde olisi unohtumaton. Liikkuvuusjakson valmistelut on vaativat, mutta etenkin turvallisuuden kannalta tosi tärkeät. Mutta tämä kohde mun mielestä toimisi erinomaisena vaihtokohteena opiskelu- ja henkilöstöliikkuvuuksien yhteistyössä ja näiden paikallisten organisaatioiden kanssa. Voimme lämpimästi suositella Erasmus KV-asiantuntijaa liikkuvuus- tai opiskelijaliikkuvuuskohteiksi niin hankkeen virolaista kumppania kuin tansanialaisia ammattikouluja. TVL-vapaaehtoiskeskus on erityisen hyvä yhteistyökumppani organisoimaan paikallisia vaihtokohteita, majoittumista ja siirtymisiä kohteessa.